Päivän tämän kanssa. Tänään Ragnarok pelailee War Toys ihmepeliä. Aika kova on äiti äänet. Mutta okei. Ihan sama siitä. Me mennään nyt itse asiaan. Mä oon pelaillut tätä jo jonkun verran. Niin, mä oon pelaillut tätä jo jonkun verran, joten älkää kiinnostuko siitä. Eli tän pelin nimi on War Toys ja tämä on näin kilpikonnapeli. Mä yritän vähän päivittellä näitä juttuja. Sillä ei ole mitään muuta hirveästi tekemistä. Ja näin tää toimii. Tässä on automaattinen ampuminen, joten siitä ei tarvi huolehtia. Niin. Ja sun pitää läpäistä monia veivejä, niin sä pääset seuraavaan paikkaan. Mä oon vasta generaatio 1. Noi. Näin mä pääsin tuona paikana. Joo, mulla meni juuri ammukset loppuun ja nää tyypit pääsee mun lähelle. Joka ei ikinä ole mikään kiva jutska. Okei, mä oon päässyt vihdoin V5. Miltä yksi tyyppi räjähti oikein tuolla. Noin. V2 täältä. Nää on sitten haastavia joskus. Mutta sun kannattaa päivitellä jutskia. Sitten nää voit hankkia näitä parempia juttuja. Ja mä hankin nyt tommosen. Mä en tiedä mitä se teki. Joten älkää valittakaa siitä. Tuolla on joku tyyppi. Tää ei näytä kivalta. Tää on sitten hyvin haastava peli. Ja mä käytän nyt sniperia. Joka on myös hyvä. Mitä siltä ampuu? Tuommoinen. Mä unohtin, että mä ostin tän hienon taveri. Mutta niin. Tää on tosi hyvä peli. Mun mielestä ainakin. Näin ja harmi ettei tuolla saada. Mennäänpä täällä käymään. Vähän tuota ja PvPtä, niin saadaan paljon paremmin. Että en suosittele pelata noin pienempiä.
Mm. Että näin. Pommityypit ei ole ikinä mitään kivaa. Että niin. Näin. Mä en tykkää hirveästi käyttää tuota sniperia. Niin. Mä en oo hirveästi päivitellyt sitä, mutta niin. Voisinkaan nyt alkaa käyttää sitä vihdoin. Joo, niin. Että hehehehe. Että näin. Ja pahoittelen äänenlaudasta, sillä minä heräsin aika vasta. No sinne katos ne tyypit. Complete. Ja päästään nytten uuteen mestaan. Jei. Mikä ihme tuo tyyppi on? Tulla. Täydellistä. Mikä tuokio? Toi näyttää tyypille liskolle, jolla on valtava juttu selässä. Okei, mennään katsomaan nämä meidän kaalit. Okei. Joo. Instantly heal. Häh? Aika teuttaa ihan sama niistä. Niin. Täällä on tämmösiä heroita, niin kai vois hankkia ton. Toi on itse hienolta. Let's just kill. No me kuoltiin. Okei.
Mä oon täällä. Nyt mä tajusin. Mä pääsin kakkosgeneraatioon, eli mä menetin kaiken, mutta mulla nyt täällä näkyy näitä juttuja. Tuolla next generaatiolla noin perks. Niitä tuli uusia. Että näin. Mutta ei se mitään. Jännittä mä saan tuosta 10 jakapäivityksestä. Starting money 100 plus. Damage to everything ja damage to machine gun. Cool. Wow! Mutta mä uskon, että tämä video oli nyt tässä. Ja jos tykkäsitte videosta, painakaa sitä tykkäysnappia siellä YouTubessa ja sitten tilatkaa kanavaa, jos haluatte. Mutta se taisi olla nyt tässä. Moi!